Lipsa se ilee. No älä nyt mokaa. Se on yli 50 jo. No ei tai muita. Nahkahousuinen tuli. Ei. Nuha rööri. Ei, no ei kiinnosta. Hyvä. Irmini ei pääse. Hustonin Vitni miten olis? Juu. Sillähän se humppasetti ensin. Se kertoo vanhoja vitsejä vähän aikaa. Joo, joo. Esittää tiputanssinkin. No jotain maailmantähtiä nyt. No Leningrad Keukeu. Joo. On, on. Kuosmanenkin siinä. Sehän on lihonut taas. No niin. No, 2 miljoonaa sano sakke ja mato. Halavalla ois. Pattaklia bändi. Ai et tunne. No Tartsanista se Jane. Se uis kuulemma sen lava ees. Niin. Ota tuon röyhtää. Miten se röyhtää? Röyhtäys tuli rahkon perällä. Ne valakosipuli oksinurat. On syönyt. Mä käyn kattoo kuule vielä. Sitten on tämmönen kuin Aristo... Risto. No Aristokatit, kyllähän sä tiedät. Joo joo, oota mä naulan sulle vähän. Niin. Mä käyn kistamassa, että onko mahdollista. Niin kalenterista, oota vähän. Tääpä nähdään miten on auki se päivä. Onks se Harja? Täällä puhuu Jörn Donner, kuuntele vaikka. Raps, raps. Raps, raps.